Mies, joka ampui Liberty Valensin, kuuluu elokuvan historian ehdottomiin klassikoihin. Nykyään, kun ihmiset eivät jaksa enää katsoa edes kokonaista elokuvaa, tehdään niistäkin tiivistelmiä. Esimerkiksi tällaisia. Elokuvan alussa pieneen Shyambonin kaupunkiin saapuu vanhentunutta senaattoria näyttelevä John Wayne, joka osallistuu vähäpätöisen miehen hautajaisiin. Tästä elokuvassa siirrytään takauman keinon itse tarinaan. Meille esitellään sen kaksi muuta päähenkilöä. Nössö, idästä tullut lakimies, jota esittää James Stewart, sekä elokuvan pahis, Shyambonin kaupunkia terrorisoiva Liberty Valance, jota näyttelee Lee Marvin. Miehet kyräilevät toisiaan, ja Marvin onnistuu nöyryttämään Stewartia. Stewart tuskin edes tietää, missä hän on. Marvin puolestaan on kukkona tunkiolla. Nuori John Wayne, lännen perinteinen pyssysankari, marssitetaan kuvaan. Seuraavan tunnin verran erilaista kyräilyä ja kuuman puuron kiertelyä. Yhä tilanne on se, että Lee Marvin on kukkona tunkiolla, eivätkä toiset mahda hänelle mitään. John Wayne siirtyy tarinan taustalle. Stewart ja Martin kyräilevät toisiaan, mutta vieläkään Stewart ei saa Marvinia syrjäytettyä kaupungin herruudesta. Seuraa väistämätön taistelu. Marvin on syrjäisellä kujalla, jonne Stewartkin saapuu. Näemme aseen nousevan ja laukaus kajahtaa. Pam! Myöhemmin elokuvassa käy ilmi, että ampuja olikin John Wayne. James Stewart on hävinnyt taistelun. Hän joutui vastoin periaatteitaan tarttumaan aseeseen ja laukaisemaan sen. Stewart on täysin hukassa. Lee Marvin esittää keskellä kylää hienon kuolinkohtauksen, jota ei yhtään himmennä se, että elokuva on kuvattu pastissimaisesti mustavalkoisena. Kun legenda muuttuu todeksi, painakaa legenda.